Homo! Niin just näin. Me ollaan tänään kavereitten kanssa pelaamassa Groviaa. Tehdään nyt 3. video tänä päivänä. 3 ollenkaan. Joo, mä teen koulussa kato yhden ja sit mä teen tuolla himaskin äsken yhden julkaisin just YouTubeen, niin aika tällaista peruspelleilyä. Joo. No niin, tulkaas nyt. Vimmoppe. Vaikka meidän... Nimi. Et sä muista? Rewind. No ilmaiseksi jollekin adit. Vittu. Eka joka tuli, se on Freaky Dopes. Jee. Motherfucker! Ei täällä on puit kasvanut. Ei oo. Ai joo. Ei. Anteeksi tää mun lagi. Meillä on... Tää on aika pillu. Mitäs tehtäis? Anna sillekin oli. En mä sille. Ei, puhuja tai. Ai. En mä sille halua antaa. Se kuitenkin rikkoo täällä kaikkea. Anna nyt, ei se riko, jos mä... En mä luota. Antaa se turpaa. En mä luota erikseen. Narmi. Siis mä... Rikotaan. Oota, mä laitan tähän kyltettä. Tilakka Aunerin kanavat. Niin, tääpä se äijä pääsee vähän tubeen meidän kaa. Sitten vaan siihen niinku solappalainen tilakkaa kanava. Ei vittu, toi meni ihan väärin. Mä saisin chili. Se Platka Aunerin kanava oot solappalainen. Miksi et Eelis puhuu yhtään? Et se tuu olekaan koskaan täällä Owner. Koska se kuitenkin sanoo. Niin. Tänään me trollataan. Hei äijät, myydääks tää mappi jollekin? No. Kasvatetaan sitä. Kausin kestää vielä. 4 päivää. Otetaan sit... Hei, mulla on 4 checkpointtia, mitä te haluatte tehdä? Voit sä... Myytkö checkpointteihin? Tai no, mä voisin antaa... mä annan noista. En mä halua antaa checkpointteja, mutta mä annan jotain muuta. Koska mulla on vaan 3 checkpointtia. Mitä sä haluaisit? Vai kaikki housenssaraset? Ei ikinä. Tai ei kaikki, paitsi... Mä annan... Pelit se video pois. En mä. Miten sä haluat mä nyt housei? Mä annan vaikka noi. En mä loottele mitään. Anna vaikka se vikstukka. Anna siitä vähän more. Mitä? No, käyks? Vaikka 4 näin. Tai mä annan 3. Ok. Koska 3kin käy. Laitetaanko nyt tää kanava? Tai video? Ei vitsi. Tehdään joku tunninen etää. Siis niinku... Mehän pitäis olla video. Katsotaan missä mun ääni kuuluu tässä videossa. Joo, no kohta. Voitko saa hetikin yksi? Joo. Tai tän saa vissiin stopille tai jotenkin. En mä tiiä. Me laitetaan suoraan sitten video. Teet sä BC:n? Miksi tänne tulee paljon tyyppejä? Varmaan kun tehdään video. Deep.
teleport. Kaikki on niinku täällä, mitä ilmettiä. YKK, Nevi, 6 ja 8. Vielä pitäisi olla 4 ja sit mä lähden mapistetun takas. Mä saan sen tokeni. Kato. Tuliko? Mulla on muuten 5 niin. Mä trassasin vahingossa. Täällä on 11 pelaajaa. Ei oo enää. Paljon täällä on nyt? 11. Näytä 12. mun mappi. Mitä vittu? YouTube. Ei sulta tilattiin kanava. Sulta tilattiin kanava. Miten muka? Joo. Aika nice! Joku tilasi sun kanava. Mä voin katsoa otsavideoita. Miksi? No on noobeja. Ja mennään kaikki katsoa. Laita tää nyt YouTubeen. Joo, tää on nyt tää matsi tässä.